Moikka kaikki! Nyt on taas se aika vuodesta, että on aika tehdä vuoden tällainen koostekatsaus, eli vuoden 2023 kirjatilastot ja top 10 parhaat kirjat. Ja tämä oli mielenkiintoinen lukuvuosi. Tämä oli aika kiireinen vuosi monella tapaa niin kuin muu kuin lukemisen osalta, ja se ehkä vähän vaikutti siihen, kuinka paljon ehti lukemaan, mutta yllättävän paljon ehti silti lukemaan. Mä luin viime vuonna, mun Goodreads-tavoite oli 200 kirjaa, ja mä ehdin lukea 296 kirjaa. Nyt on 30. päivä 12, eli mulla on tämä ja huominen päivä vielä aikaa lukea, ja mulla on tämä kesken. Ja no se on siinä ja siinä, ehinkö lukea näiden 2 päivän aikana vai en, mutta todennäköisesti tämä menee sitten, valmistuu vasta ekan päivän puolella. Mutta 396 kirjaa on siis tämän hetken saldo. Ja sen lisäksi mä oon jättänyt kesken 21 kirjaa tänä vuonna, mikä on ihan hyvä määrä. Mä oon yrittänyt opetella siihen, että ei tarvitse lukea, jos ei tee mieli. Ja mulla ei varsinaisesti ollut muita lukuhaasteita tänä vuonna. Mulla oli ajatuksen, että mä olisin jatkanut viime vuoden 22 lukuhaastetta, eli luetaan kaikki Shakespearet läpi, mutta mä en lukenut yhtään Shakespearea tänä vuonna. Se siirtyy tulevaisuuteen. Mä yritän taas ensi vuonna. Katsotaan, saisiko ensi vuonna yhtäkään luettua eteenpäin, mutta niitä en lukenut yhtään. Ja sitten mulla oli hyllyn lämmitteinä, mä olin ottanut mun hyllyssä tai TBR-kärryssä olleet Steinbeckit työn alle, koska mulla oli siellä 6 Steinbeckia, kun vuosi alkoi. Mulla oli Vihan hedelmät Edenistä itään, Oikutteleva bussi, Tortilla Flat, Canary Row ja Burning Bright. Ja mä luin ne kaikki. Mä sain viimeiset 2 luettua nyt joulukuussa, mutta luin ne kaikki. Ja sen lisäksi mä ostin vuoden aikana kaksi Steinbeckia lisää. Toinen oli Helmi ja toinen oli, en muista mikä, mutta ne myös luin. Eli mä luin 8 Steinbeckia, mä en halua lukea Steinbeckia hyvin pitkään aikaan lisää. Mutta nyt olen ajan tasalla Steinbeckien suhteen. Niistä 296 kirjasta, mitkä mä luin, niin on siis mun tuttu glitterivihko täällä, mistä mä lunttaan näitä tilastoja, niin niistä 106 oli kotimaisia ja 190 oli ulkomaisia tai niin kuin, ei-suomalaisia kirjailijoita, mikä on ihan niin kuin, hyvä jako. Tietenkin se olisi ihan kiva, jos se olisi 50-50, mutta Suomesta tulee rajallinen määrä kirjoja ja ulkomailta tulee aika paljon enemmän, niin se on ihan luotevaa, että ulkomaisia tulee luettua vuoden mittaan kuitenkin enemmän. Mutta suomen kielellä mä luin niistä 203, mikä on tosi paljon, koska mulla on usein ollut 50-50 se taas siitä, että mä oon lukenut englanniksi paljon. Tänä vuonna mä luin englanniksi ainoastaan 92 kirjaa, mikä on ihan niin kuin ok määrä, mutta yllättävän vähän. Johtuen ehkä siitä, että mä oon lukenut tänä vuonna vähemmän romantiikkaa kuin mitä yleensä. Mä itse asiassa en ottanut tänä vuonna tilastoa siitä, että miten genret jakautu, mutta kyllä romantiikka oli varmasti niistä iso osa, luultavasti suurin osa, mutta mä luin tänä vuonna paljon enemmän sellaista niin kuin historiallista fiktioa ja yleistä muuta fiktioa, niin romantiikkaa on suhteessa ollut vähemmän kuin muina vuosina. Suomen ja englannin lisäksi mä osaan lukea ruotsia ja ranskaa. Mä en lukenut tänä vuonna yhtään kirjaa ranskaksi, mutta mä luin yhden ruotsiksi. Niitä pitäisi olla enemmän, mutta no, mulla on nyt tuollakin hyllys pari lukematonta odottamassa ranskaksi. Ruotsiksi ei taida olla yhtäkään, mutta pitäisi yrittää enemmän lukea niillä kielillä, että pysyisi kielitaito paremmin yllä, mutta ainakin 1 on tullut luettua siis. Sitten mä oon lukenut fyysisenä kirjana, niin kuin ihan paperikirjana, niitä kirjoja 246 kappaletta ja e-kirjana 11. Mä oon kokonaan kuunnellut 10 kirjaa ja sitten on ollut sellaisia yhdistelmiä, että mä oon kuunnellut ja lukenut, niin on ollut 29. Mun omistamia kirjoja
tai ainakin sillä lukuhetkellä mun omistuksessa olleita kirjoja oli 195. Ja lainattuja, joko kirjastosta tai muualta lainattuja on ollut 116. Ja ne, jotka osaa laskea, niin tietää, että 195 plus 116 on enemmän kuin 296. Ja se johtuu siitä, että siellä on niitä, mitä mä oon lukenut 2 formaatissa. Että usein on ollut siitä, että mä oon esimerkiksi omistan sen kirjan, mutta mä oon sen lisäksi lainannut sen äänikirjan jostain tai muuta vastaavaa. Mieskirjailijoilta mä luin tänä vuonna 58. Tai mieskirjailijoilta mä luin 58 kirjaa. Siellä oli samoja toistuvia kirjailijoita jonkun verran. Ja naiskirjailijoilta oli 226 kirjaa. Ja sen lisäksi siellä oli 12 sellaista, jotka on ollut muun sukupuolisia, ei-binäärisiä jollain tapaa, tai sitten niitä kirjailijoita on ollut useampia, eli tekijöitä on eri sukupuolista siinä kirjassa. Uusin kirja, mitä mä oon lukenut, niin on ollut vuodelta 2023, ja vanhin on ollut noin vuodelta 1000 ehkä. Vähän vaikea ajoittaa, koska mä luin Beowulfin tänä vuonna, ja se on sieltä aika 1000-luvun tuntumasta ne varhaisimmat fragmentit siitä. Eli mä oon pitänyt tilastoa siitä, mistä mä oon nämä kaikki kirjat hankkinut, mitä mä oon lukenut tänä vuonna. Ja mua lähinnä itseä kiinnostaa siinä se, että mä yritän olla tilaamatta uusia kirjoja netistä. Että mä ostan kyllä antikvariaatista, etenkin Finlandia-kirjasta tilaan kirjoja netin kautta, mutta mä yritän olla tilaamatta niin kuin Amazonilta ja muista tällaisista nettikaupoista niin kirjoja vuoden mittaan, vaan ja yritän niin kuin ostaa mahdollisimman vaihtelevista lähteistä niitä ja paljon käytettynä. Niin tänä vuonna se onnistui ihan hyvin. Mä ostin ihan kirjakaupasta 28 kappaletta kirjoja, muista kaupoista, lähinnä Prismasta 3 kappaletta, tai siis niin kuin olen ostanut paljon enemmän tänä vuonna kirjoja, mutta suurin osa niistä vielä lukematta. Eli tämä koskee siis vain näitä tänä vuonna luettuja kirjoja, oli ne ostettu sitten tänä vuonna tai aikaisempina vuosina. Netistä näistä kirjoista on ollut tilattu 11 kappaletta uutena, ja se on ihan tosi hyvä, että niitä ei ole sen enempää. Antikvariaattiostoksia oli ne sitten nettikauppoja tai kivijalkakauppamyymälöitä, niin on ollut 21 kappaletta. Eri vuosien kirjamessuhankintoja on ollut 14 kappaletta. Kirpputoriostoksia oli 49 kappaletta näistä kirjoista, mikä on ehdottomasti suurin määrä. Joksikun lahjaksi saatuja tai muuten saatuja oli 15 kappaletta. Kindleen ostettu, eli e-kirjoja oli 6 kappaletta. Ilmaiseksi saatuja, eli lähinnä kierrätyspisteistä ja tällaisista saatuja, niin oli 15. Arvostelukappaleita tai muuten niin kuin vaikuttajayhteistyönä lähetettyjä oli 32 kappaletta, ja se on tosi paljon. Siinä on osittain se johtuu siitä, että jos mulle lähetetään jotain kirjoja, niin mä pyrin sitten lukemaan myös mahdollisimman nopeasti. Ja tänä vuonna niitä on tullut tosi paljon, etenkin hintokustannuksen yhteistyöjutun takia. Mä luulen, että ensi vuonna se tulee olemaan paljon pienempi se määrä. Ja mulla ei tällä hetkellä ole odottamassa kuin ihan pari sellaista, mitä mä oon saanut, niin mä uskoisin, että se tulee olemaan paljon pienempi määrä. Mä oon nyt esimerkiksi ensi vuoden uutuksia paljon tilannut kirjastosta tai varannut kirjastosta, niin ei ole sellaisia, mitä mä ajattelisin, mitä pyytää esimerkiksi luettavaksi. Mutta sen näkee sitten loppuvuodesta, miten oikeasti tapahtuu. Sitten siellä on ollut yksi kirja, mikä on ostettu muualta. Mä en muista, mikä se muualta on, mutta mä veikkaan, että mä oon ostanut jonkun kirjan suoraan kirjailijalta. Ja sitten oikeastaan on enää tilastoista jäljellä pelkästään tähtijakauma. Eli kuten mä sanoin jo aikaisemmin, niin 21 kirjaa mä jätin kesken. Ja se on aika hyvä määrä. Mä pyrin siihen, että mä jätän tylsät kirjat kesken tai yritän myöhemmin niitä uudelleen, mutta 21 kesken jätettyä vajaasta 300 luetusta niin on ihan, tai vajaan 300 luetun lisäksi niin on ihan hyvä määrä, hyvä prosentti. Sitten koska mä yleensä aika hyvin tiedän, mistä mä tuun tykkäämään, niin 1 tähden ja 2 tähden kirjoja mä luen aika vähän vuoden mittaan. Tänä vuonna mulla oli 1 tähden kirjoja 2 kappaletta ja 2 tähden kirjoja 19. Eli todella vähän niin kokonaisuudessaan kaikista luetuista. 3 tähden kirjoja oli tänä vuonna 103 ja 4 tähden kirjoja 138. Eli
ehdottomasti suurin osa mun lukemista kirjoista on ollut 3 tai 4 tähden kirjoja, mikä on ihan hyvä. 4 tähteä on tosi hyvä ja niitä on ollut kuitenkin niin kuin suurin osa. Ja sitten 5 tähden kirjoja oli tänä vuonna 34 kappaletta, se on ihan hyvä määrä, mutta joskus on ollut enemmänkin, mutta tänä vuonna oli kuukausia, milloin jotenkin tuntui, että mikään ei oikein meinaa lähteä, mutta 34 kuitenkin vuoden aikana niin kuin erinomaisia kirjoja, niin on ihan kiitettävä määrä sekin. Ja sitten mulla on oikeastaan vaan enää jäljellä teille noin mun 10 vuoden helmeä niistä 34 5 tähden kirjasta. Mä poimin 10 sellaista, mitkä mulle nousi niin kuin erityisesti sieltä esiin niin kuin loistavina kirjoina ja mistä mä oon ollut hyvin innoissani pitkään. Ja ne on jäänyt mulle mieleen lukemisen jälkeenkin pitkäksi aikaa. Ensimmäisenä mulla on tässä Eeva Kilven Naisen päiväkirja. Tää oli päiväkirjaa. Täällä on hyvin erimittaisia merkintöjä, mutta kuten näkee, siellä oli paljon sellaisia merkintöjä, mitkä niin kuin kolahti mulle tosi paljon. Mä aloitin itse asiassa kuuntelemaan tätä äänikirjana, mutta sitten tosi nopeasti mun oli pakko vaihtaa tähän fyysiseen kirjaan, koska siellä oli niin paljon sellaisia juttuja, joita mä olisin, että mä haluan tämän alleviivata tai merkata tämän muistiin. Eeva Kilpi on ollut tässä vaiheessa, kun tätä on kirjoitettu, tai näissä päiväkirjan merkinnöissä paljon vanhempi kuin minä, mutta siellä on silti sellaisia tiettyjä niin kuin naisena elämiseen liittyviä ja ylipäänsä elämään liittyviä suuria oivalluksia ja hyviä havaintoja, mitkä jotenkin niin kuin osuu todella kovaa. Tämä oli ehdottomasti yksi vuoden niin kuin ykköskirjoja mulle. Luin toisenkin Eeva Kilven, mistä pidin tosi paljon myös, mutta niin ikään päiväkirja merkintöihin perustuva kirja, mutta tämä oli niin kuin kokonaisuutena ihan todella upea. Sitten jatketaan kotimaisilla. Yksi mun vuoden odotetuimpia kirjoja oli tämä Terhi Tarkiaisen Peto irti. Tämä on siis jatkoa tälle, mulla on täällä myös tämä mukana, tämä Pure mua. Kotimaista vaihtoehtotodellisuutta, fantasiaa, vampyyreitä, ehkä vähän ihmissusiakin. Tämä on siis ihan huikean hauska. Tämä on niin mielikuvituksellinen vaihtoehtotodellisuus Suomesta, että tässä on jotain, tämä on ihan vastustamaton vampyyrisarja tämä kyseinen, että ehdottomasti jos tykkää vampyyrikirjoista ja huumorista ja sellaisesta, jos on sellainen tietyn tapaa ehkä vähän ronskimpi ote, niin se on jotenkin uppoaa tosi hyvin muhun ja nautin tosi paljon näiden lukemisesta, mutta Peto irti oli niin ehdottomasti vuoden odotetuin jatko-osa. Ja luin myös Terhi Tarkiaisen tänä vuonna ilmestyneen Mäggin, eli kuinka jano tyydytetään, ja se oli myös 5 tähden kirja, mutta tätä mä olin odottanut niin kauan, että sen takia valitsin tämän tähän listalle enkä Mäggiä. Sitten seuraavana mulla on tässä Jenni Kangasvuon Hiukset kakussa. Tämä oli ehkä vähän mulle itselle ylläri, kuinka paljon mä tästä tykkäsin. Tästä on mun mielestä, mä oon lukenut aika sillä ristiriitaiset ihmiset, jotka on tykännyt tosi paljon tai ei ole tykännyt ollenkaan. Tämä on ehkä tyyliltään vähän sellainen, että tämä menee välillä niin kuin luennoivaan sävyyn, mutta siis kirja kertoo pohjoisessa asuvasta Juliasta, joka on tosi intohimoinen teatteriharrastaja ja töissä järjestöpuolelta, ja hänellä on paluanpyöräinen suhde Villeen, ja heillä on siis on vapaita tapaamaan muita ihmisiä, ja sitten hän niin kuin tapaa tällaisen vasta parisuhteensa avanneen Riston, ja sitten sitä myötä hänen elämäänsä tulee paljon niin kuin, useimmat oli niin kuin tuttuja ihmisiä hänelle ennestään, mutta että sitten tämä ihmissuhdekuvio muuttuu ja siitä tulee sellainen vähän sekava himmeli ja siellä on paljon niin kuin näitä niin polyamoriaan liittyviä niin kuin monimutkaisia niin kuin ihmissuhdekuvioita ja
sitten siitä paljon keskustelua niin kuin vasta suhteensa avanneiden ihmisten niin kuin kokemuksista ja muusta. Ja tämä oli mä tykkäsin tästä tosi paljon. Mä tykkään ihmissuhdehimmeleistä ylipäänsä. Tämä oli mun mielestä hauska, koskettava. Siinä oli tiettyjä samaistuttavia elementtejä. Ja tämä oli mun mielestä erinomainen. Ehkä tänä vuonna on ilmestynyt tosi monta kirjaa niin kuin avoimista suhteista. No, polyamoriasta ehkä vähemmän, mutta avoimista suhteista. Ja tämä on mun mielestä ehdottomasti sieltä niin kuin niistä paras niin kuin fiktiopuolella. Tykkäsin tosi paljon. Sitten seuraavaksi vähän vanhempi kirja. Tämä on Olka Kokon Munametsä. Ensinnäkin tämä kansi on aivan huikea hieno. Katsokaa, se on upea. Mä ostin tämän vihdoin vuosi sitten kirjamessuilta. Mä oon pitkään tämän halunnut lukea. Tai sitä on ilmestynyt muutamia vuosia sitten. Tämä kertoo siis Linneasta, joka on 30 sinkku, vähän niin kuin minäkin. Ja se on töissä mainostoimistossa ja markkinoinnin parissa. Ja tämä kertoo vaan niin Linnean elämästä, siitä kaikesta sähellyksestä ja sen niin kuin töistä markkinoinnin parissa tavallaan. Siitä, minkälaista se on ja minkälaista markkinointitoimisto, mainostoimisto, maailma ja sinkkuudesta Helsingissä ylipäänsä. Ja tämä oli jotenkin, siis tämä oli vaan niin, mä tunnistin tästä niin paljon asioita ja tämä oli mielestäni jotenkin niin supersamaistuttava, että oli vaan niin kuin, siis rakastin tosi paljon tätä. Suosittelen lämpimästi. Vaatii vähän, tämäkin on tavallaan ehkä tietyllä tapaa hetkittäin aika roisia sellaista, vaatii tietynlaisen niin kuin, huumorintajun, että tähän niin kuin todella ihastuu, mutta suosittelen kokeilemaan. Jos on yhtään sellainen kuin minä tai tykkää samantyyppistä kirjoista kuin minä, niin kannattaa kokeilla. Sitten hypätään tietokirja. Tämä taitaa olla ainoa varsinainen niin kuin tietokirja tässä pinossa. Tämä, kuten näkyy, on myöskin todella paljon merkkailtu. Tämä on Radical Intimacy, kirjailija Sophie K. Rosa. Ja tässä on niin kuin, mä en tiedä, olisiko nämä esseitä tai tekstejä eri aiheista, niin kuin ihmissuhteista, seksistä, yhteiskunnasta ylipäänsä, niin perheestä, kodista, ystävyydestä ja kapitalismista, aika paljon kapitalismikritiikkiä siellä mukana. Ja tässä oli jotenkin tosi niin kuin, mun mielestä raikas näkökulma näihin asioihin. Paljon sellaisia niin kuin, pointteja nostetaan ja sen tyyppisiin tutkimuksiin niin kuin ollaan perehdytty tässä, mitä harvemmin näkee tämän tyyppisissä kirjoissa. Ja paljon niin kuin, sellaisia näkökulmia, mitkä helposti jää vähemmälle huomiolle. Tämä oli todella virkistävä tietokirja ihmissuhteista ja yhteiskunnasta. Sitten hypätään englanninkielisen kirjallisuuden puolelle. Mä vaihdan ihan vähän asentoa, koska puudun. No niin. Puolivälissä mennään. Seuraavaksi viime vuoden paras historiallinen romantiikka. Mä itse asiassa luin jotenkin aika vähän historiallista romantiikkaa, johtuen varmaan siitä, että mä oon lukenut sitä viime vuosina niin paljon. Niin tänä vuonna ei jotenkin hirveästi huvittanut ja sit ei sieltä oikein hirveästi noussut kovinkaan hyväksi, mutta tää oli ihan huikean hyvä. Tää on Diana Quinceyn The Viscount Made Me Do It. Tällainen. Tässä on tällainen, tämä sankaritar on Lontoossa toimiva tällainen bone setter, eli tämän parantaja. No ehkä niin kuin parhainen osteopaatti tai fysioterapeutti, joka siis hieromalla ja niin kuin asettelemalla jäsenkorjaaja, no joka tapauksessa joku sellainen, niin parantaa potilaitaan. Ja hän sitten haluaisi pitää tämän työnsä ja asemansa, jonka hän on siis perinnyt isältään, mutta koska hän on nainen, niin siinä on aika paljon haasteita.
Mutta sitten hän tapaa tällaisen varakreivin, jonka on ihan sitä mieltä, että nainen on huijari. Ja yrittää niin kuin tuhota, on sillä tiellä, että haluaisi tuhota tämän naisen elinkeinon, mutta tietenkin sitten siinä kaikkea tapahtuu ja romanssi syntyy. Mutta tämä oli ihan äärimmäisen hyvä. Tämä on pari vuotta sitten ilmestynyt. Tämä koko sarja on mielestä tämä Diana Quinceyn historiallinen sarja niin on sellainen, että näissä on kaikissa sankareita tai sankarettereja, jotka ei ole valkoisia. Tässäkin tapauksessa muistaakseni hän oli, niin kuin, oliko hän Lähi-idästä jotenkin alun perin peräisin, niin kuin Lontoossa kasvanut, mutta suku on tullut muualta Lontooseen. Niin se on näissä ihan mielenkiintoinen, koska sehän sellaista Lontoossa on ollut aina, että siellä on ollut paljon muualta tulleita jo ammoisina aikoina. Mutta erinomainen historiallinen romanssi, jos sellaista etsii. Sitten oli ehkä vuoden yksi suurimpia yllätyksiä. Tämä on niin kuin Bethany Clifton, tämä kirjailija, ja Love and Other Human Errors on tämä kirja. Mä kävin kesällä lomalla Tallinnassa ja sieltä kirjakaupasta hyllystä jotenkin bongasin vaan tämän selän ja ajattelin, että mikäköhän toi on. Ja tämä takakansi ei kerro siis juurikaan yhtään mitään tästä niin kuin kirjan sisällöstä. Tämä on tosi tiivis muutaman lauseen avaus tuolla takakannessa. Sitten nappasin tämän kuitenkin sieltä matkaan ja tämä olikin ihan loistava. Tässä on siis tällainen nainen, joka on kehittänyt tällaisen AI, niin kuin tekoälysovelluksen, joka löytää sulle sun sielunkumppanin. Ja se on tällainen vähän niin kuin älykello-ranneke-tyyppinen ratkaisu, että se seuraa sun elämää ja sen keräämänsä datan perusteella kertoo, että kuka on se sun perfect match. Ja hän on sitten myynyt tämän teknologian isolle firmalle pelastaakseen sen talon, missä hän asuu ja missä hänen niin kuin, työpaikkansa on. Ja hän elää siellä kutakuinkin erakkona oman tietokoneensa kanssa. Tämä tietokone on hyvä hahmo tässä kirjassa myöskin. Ja mutta sitten kun hän myy tämän sovelluksensa tai tämän järjestelmän, niin siihen kauppaan sisältyy, että hänen pitää tehdä siellä tietty aika töitä tämän kehittämiseksi, niin kuin tuotteellistamiseksi. Ja siitä tämä oikeastaan lähtee koko tämä kuvio, että sit siihen tulee mukaan muita henkilöitä ja ihmissuhteet alkaa kehittyä ja tämä päähenkilö ei enää pystykään olemaan ihan täysin erakkona ja tekemään vaan mitä itseään huvittaa, vaan hänen pitää ottaa myös muita ihmisiä huomioon. Ja myös sitten ehkä huomaa vähitellen, että toimikohan hänen tämä keksintönsä ihan niin kuin pitää, että voikohan mahdollisesti olla jotain muutakin niin kuin tällaisen perfect matchin takana kuin pelkästään data. Tämä oli ihan todella loistava. Niin kuin harvoin niin kuin tulee näin puskista, näin loistavaa kirjaa vastaan. Se oli ehkä vuoden niin kuin paras kaikista. Sitten seuraavana kirja, mikä on näkynyt paljon ja kaikkialla ja pitkään, mistä mulla on suomenkielinen ja englanninkielinen kappale. Eli Gabriela Zevinin Huomenna tai Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow. Mä luin tämän keväällä englanniksi. Ja tää oli mielestäni ihan ok. Mä en oikein innostunut tästä. Mä en ikinä ollut mikään tietokonepeli-ihminen. Meillä ei ole ikinä oikeastaan jotain harvoja PC-pelejä pelattu kotona, mutta en ole ikinä oikein päässyt siihen maailman kunnolla sisään. Niin jotenkin siitä puuttui tietty samaistumispinta. Mutta jotenkin se 80-luvun ja 90-luvun kuvaus oli niin kiva lukea ja se oli ihan ok. Sitten mä sain kesällä, että mulle tuli tää suomenkielinen ja sitten mä luinkin tämän uudelleen syksyllä suomeksi, mikä on tosi harvinaista. En muista, onko ikinä lukenut vuoden aikana 2 kertaa samaa kirjaa. Olen varmaan jonkun hömpän, mutta en niin kuin mitään muita kirjoja juurikaan koskaan lue niin näin lyhyessä ajassa moneen kertaan. Mutta nyt luin. Ja sitten tämä suomenkielinen jotenkin imaski mut ihan täysin mukaansa. Ja mä ihan niin kuin eri tavalla kiinnitin asioihin huomiota, kun mä luin sitä suomeksi.
mikä on tietenkin luontevaa suomen äidinkieli, mutta koska englanti on mulla niin vahva ja mä oon asunut siellä ja muuta, ja mä oon tottunut lukemaan englanniksi, niin harvoin enää tulee sellaisia kirjoja vastaan, missä käännös yhtäkkiä tuokin jotain lisää. Mutta tässä niin kävi yllättäen. Ehkä se johtui just siitä, että koska siinä maailma on sen verran tavallaan, maailmassa on tiettyjä vieraita elementtejä, niin sitten se kieli rikkoi siitä sen tietyn vierauden muurin välistä. Mutta luin sen uudelleen ja tämä oli ihan ehdottomasti 5 tähden kirja. Englanninkielisenä mä olisin antanut sille ehkä 3 tähteä, mutta suomenkielisenä rakastin sitä ihan täysin. Sitten juuri luin tässä ennen joulua Annie Ernaux Puhdas intohimo. Tämä on ihan pieni kirja, alle 100-sivuinen. Tämä oli mun ensimmäinen Ernaux-kirja ja tämä oli todella upea lukukokemus. Mä luin tämän ihan yhdellä istumalla. Ja tämä kertoo sellaisesta niin kuin, ehkä keski-ikäisestä naisesta, jolla on aikuiset lapset Pariisissa. Ja hänellä on suhde tällaiseen itä-eurooppalaiseen naimisissa olevaan mieheen. Ja tämä kertoo ihan pelkästään siitä suhteesta siinä mielessä, että mitä tämä nainen tuntee, miten tämä nainen kokee sen suhteen, miten se ajattelee silloin, kun ne ei ole yhdessä. Tai että suhde on jo itse asiassa päättynyt tämän kirjan, että tämä käy niin jälkikäteen läpi sitä suhdetta. Niin tässä ei jotenkin, tämä on niin keskittyy vaan siihen sen suhteen ytimeen, siihen tunteeseen, mitä hän läpikäy. Niin tämä oli jotenkin todella upea. Se ei ollut mitään ylimääräistä. Tämä oli jotenkin, mä siis rakastin tätä niin kuin kaikin tavoin. Tämä rakenne, kieli, kaikki oli todella mahtavaa. Tämä tavallaan muistutti aika paljon tuosta Groultin Rakastajatar-kirjasta, mikä on ihan yksi mun kaikkien aikojen suosikkikirjoja. Siinä on tavallaan samaa sellaista yksin elävä nainen, jolla on suhde, ei todella intohimoinen suhde naimisissa olevaan mieheen, mutta se on paljon niin rönsyilevämpi ja käy todella pitkän aikavälin. Tässä on tosi tiivistä aikajakso, mutta jotain tiettyä samaa hyvin ranskalaista henkeä kuin mitä siinä oli. Mutta ja siis ihan yksi parhaita kirjoja, mitä olen lukenut siis vuosiin, on tämä ehdottomasti ja varmasti elää pitkään mun takaraivossa. Todella upea. Suosittelen, pitää lukea. Tämä oli mun ensimmäinen Ernaux'n kirja, että pitää kyllä ehdottomasti lukea muitakin hänen teoksiaan lähitulevaisuudessa. Sitten enää 10 kirjasta se 10 jäljellä. Tämä on Järkälä, yksi vuoden pisimpiä kirjoja, mitä luin. Vuoden 2019 Pulitzer-voittaja, kuten kirjan kansi sanoo, eli tämä Richard Powersin Ikipuut, suomentanut Sari Karhulahti. Ja tämä oli siis tämä on siis todella upea. Meillä vähän hirvitti mua, kun tämä on todella paksu. Tässä on todella paljon todella monta eri henkilöä, ketä seurataan tämän kirjan aikana. Tässä on useampi eri aikataso. Ja tämä on rakennettu tosi jännästi, että tässä on mennään puuta juuresta kohti latvaa ja jokaisen puun osion alla tavataan näitä eri henkilöitä, joiden osa risteää jossain vaiheessa sen tarinat ja osalla ei. Lähtee liikkeelle tosi eri aikavaiheista ja erilaisista tilanteista eri puolilta Yhdysvaltoja. Mutta tämä oli tosi upea. Tämä on tosi hienosti siis tämä rakennettu koko tämä kokonaisuus. Tässä oli se on jotenkin upea, miten se puut ja luonto, nimenomaan puut, on koko ajan läsnä siinä tarinassa. Vaikka ne ihmiset ja niiden tarinat on aivan täysin erilaisia, mutta kaikissa niissä se puu on jollain tapaa keskiössä. Ja ja se ilmastonmuutos, tuho, kaikki tällainen on siinä vahvasti läsnä. Tämä oli vain kertakaikkisen upea lukukokemus ja todella lämpimästi suosittelen tätäkin kaikille. Vaikka tämä näyttää hurjalta, niin tätä on tosi helppo kuitenkin lukea. Tämä jakautuu sen verran kohtuullisen mittaisiin kappaleisiin ja lukuihin, että voi lukea sillä paloittain. Ja tämän äänikirja oli myös todella hyvä. Mä kuuntelin tätä osittain äänikirjana, osittain luin, niin äänikirja oli myös todella hyvä.
Ihan todella hieno kirja. Et kyllä kun katsoo näitä 10 kirjaa, mitkä mä valitsin nyt tämän vuoden parhaiksi omasta mielestäni, niin kyllä ne on kaikki ollut todella mieleenpainuvia lukukokemuksia. Et on tullut hyviä kirjoja luettua tänä vuonna. Ja tänä vuonna on ilmestynyt myös todella paljon todella hyviä kirjoja. Että siellä olisi ollut paljon sellaisia 4 tähden kirjoissa, olisi ollut hirveän paljon sellaisia, mitkä on jäänyt kyllä mieleen, mutta niissä on ollut joku tekijä, mikä on sitten saanut ne jäämään 4 tähden kirjoiksi. Mutta siinä oli mun tämän vuoden 2023 top 10 ja tilastot. Katsotaan vuoden kuluttua sitten taas uudelleen, mikä on silloin tilanne. Mutta vielä reilu vuorokausi jäljellä tätä vuotta ja kohti uutta vuotta innolla ja uteliaisuudella. Toivottavasti teillä kaikilla on hyvät uuden vuoden juhlat tai miten ikinä sitä haluttakaan viettää. Ja ihanaa uutta vuotta.